Tässä on Hiusstudio 58. Tämä on Maarit Hildénin yritys. Ja Maarit Hildénille tulee toukokuussa vuosi täyteen yrittäjänä. Päivää! Päivää! Ja minulle oli siis varattuna ainakin leikkaus ja väri. Menin siis kyselemään niinku justiinsa yrityksen aloittamisesta ja sitten kaikkia neuvoja ja sitten mä, että haluaisin yrityskurssille mennä. Oli starttiraha-ajatus oli siinä ja silloin tosissaan vuosi sitten tässä vaiheessa niin oli kyllä jotenkin niin semmonen olo, että ei tästä tule mitään. Ja no ehkä just se, että kun ei ollut sitä sellaista tietoa kaikesta sellaiseen yritystoimintaan liittyvää verotukset sun muut ja sit sitä jotenkin ajattelin, että ei ole lomia tai entä jos sitä sairastuu tai kaikki jotenkin oli vähän sellaista pelottavaa. Sä olit joka tapauksessa ensimmäinen, joka perusti yrityksen sen kurssin jälkeen. Niin. Oletko sä pystynyt hyvin yhdistämään nyt niin kuin tavallaan tämän yrittäjyyden ja perhe-elämän? Kyllä. Melkein jopa paremmin kuin palkallisena. No, mitä sä oot kokenut, että on ollut tässä niin kuin, kaikkein suurimpia haasteita? Kai se on just jotkut tällaiset kirjanpitojutut, mitkä on itselle aina ollut sellaisia. Ja se olikin se syy, minkä takia mä niin mietin silloin koko yrityksen perustamista, koska mä en ikinä, musta tuntuu, että mä en ikinä ymmärtänyt mistään mitään. Miten sä oot ratkaissut sen asian? Mulla on hyvä kirjanpitäjä. No niin. Sitä ja sitten on niinku oppinutkin tässä matkalla kyllä aika vuodessakin jo aika paljon. Perjantai 5.4.